GV-turnaus 17-vuotisen. Keist vastaavasti mokia tuossa syötystä. Äsken syötti kantti. Syöttää ohi sitten vastaavasti. No. Kyllä on helppo ja paljon. Keskustelen siellä keskenään tuolla. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Joo. Hyvä. Hyvä.
hyvä. Vielä vaan. Mm-hmm.
Ei jumalais! Hyvä. Just. Sieltä just. Joskus näin. Tuolle! Tuo! Hyvä. Thank you.
hyvä. Top post. Toista GP-finaali. Sinne vaan. So many. Ota riskiä. Noin, hyvä.
Mä tarvitsis pari hyvää syöttöä ja heti hyökkäys. Daniel voitti epäivä. Sano sille, että erä päättyy yhteen, koska olet tuomari. Lähellä. Easy.
Jalat mukaan. Toista päästä ei tuo noin luonnitaho onnistu. Tule! Ota se kämmen paikka jaloista paremmin. Noin sun pitää tehdä kaikki. Yeah.
Hyvä. Hyvä Joonas. Ihan lähellä on. Tuon verran pitkä. Paha syöt. Sijoista 1-2 pöydälle 6 Soini Lundström.